Ammatilliseen peruskoulutukseen valmentava koulutus eli VALMA on vuoden mittainen 60 osaamispisteen koulutus, joka vahvistaa opiskeluvalmiuksia ja tarjoaa tukea ammatilliseen koulutukseen hakeutumiseen. VALMA on hyvä vaihtoehto myös maahanmuuttajalle, koska koulutuksen aikana vahvistetaan suomen kielen taitoja. VALMA sopii sinulle peruskoulun päättänyt nuori, jos et vielä tiedä mille alalle haluat hakeutua tai haluat korottaa peruskoulun arvosanojasi. Vuoden aikana pääset tutustumaan sinua kiinnostaviin ammattialoihin. Koulutukseen kuuluu myös työssä oppimista, jossa pääset konkreettisesti kokeilemaan millaista työskentelyalalla olisi. VALMA sopii myös aikuiselle jo työelämässä olleelle, jonka toiveissa on alan vaihto. Jo koulutuksen aikana on mahdollista hakeutua opiskelemaan itseäsi kiinnostavaa alaa, mikäli opiskelupaikka vapautuu ja edellytykset täyttyvät. Voit myös hakeutua suorittamaan ammatillista perustutkintoa oppisopimuskoulutuksena tai huomata, että sinulle sopivin jatko-opiskelupaikka onkin lukio. Opistomme luonnonkaunis ympäristö ja harrastusmahdollisuudet tarjoavat vastapainoa opiskelulle. Vuoteen VALMA-koulutuksessa mahtuu myös arjen taitojen opiskelua ja ystävystymistä. Asuminen asuntolassa on monelle mieleenpainuva kokemus ja askel kohti itsenäistymistä. VALMAan haetaan touko-heinäkuussa opintopolussa ja opinnot alkavat elokuussa.